Hienoa, kun päätit klikata videon auki ja tervetuloa kanavalle. Tällä kertaa meinasin esitellä teille ton taustalla näkyvän maailman suurimman puukirkon. Eli Kerimäen kirkon. Katellaan ensin vähän tästä pihapiiristä ja alhaalta käsin miltä toi näyttää ja pistää sen jälkeen drone ilmaa ja kurkitaan vähän ylhäältäkin päin tätä maisemaa. Ei muuta, lähdetään tutustumaan. Jos on itse kirkko iso, niin on se iso jo tämäkin. Onko tää sitten kellotorni vai mikä toi mahtaa olla, mutta sekin on jo monen pienen kirkon kokoinen. Aha, mitäs tää sanotaan? Asiaton oleskelu kielletty, mutta se on yöaikaa. Nyt saadaan mennä ja meillähän on jopa asiaa. Et ei olla asiattomasti liikenteessä. Kyllä on hienosti hoidettu tää piha-alue, mutta niinhän se kirkoissa yleensä on. On toi kyllä mielettömän jykevä. Netistä luin, että sitä kutsutaan myös keltaiseksi jättiläiseksi ja sitähän se todellakin on. Kierretään täältä ympäri tää koko alue, kun tän ilmeisesti pääsee. Sisälle sinne ei näin pääse katsomaan, se on aidattu tuommoisella naruaidalla toi itse rakennus. Mutta tutkitaan tästä ulkopuolelta se mitä pystytään. Ja katsotaan mitä täältä löytyy pihasta ja minkä näköiseltä tää kirkko näyttää eri suunnista. Toi äskeinen on todennäköisesti se pääovi, kun se on tonne niin sanotusti tulosuuntaan päin ja täältä löytyy sitten yksi sivuovista. Ja tääkin on tällainen perinteiseen tapaan niin kuin kirkot monesti niin tehty kylän korkeimmalle paikalle, eli joka suuntaan laskee mäkeä niin kuin tonnekin. Kurkataan täältäkin vähän yläviistoon, niin näette koko rakennusta. On se kyllä tautisen korkeakin tuo rakennus. Varmaan toi kirkkosali itsessään on todella mahtavan näköinen. Sinne vaan jos pääsis, mutta ei sinne ainakaan nyt, eiköhän sinne jotain opastettuja kierroksia tai katselumahdollisuuksia järjestetä. Aha, keltaisen jättiläisen perällä on tämmönen varmaan myöhemmin tehty lisäsiipi, mikä on erinäköistä kuin mitä toi itse kirkko. Tai kai tääkin osa tohon itse kirkkoon kuuluu, kun ne kiinteästi toisissaan on kiinni. Mutta ei ole sitä keltaista osaa kuitenkaan. Täällä putsaushommiakin tehdään parhaillaan. Kuinkahan monta neliöä tuossa kirkossa mahtaa olla tilaa? Tarvis oikein kaivella netistä vähän tietoa itsellekin lisää. Käykää tekin katsomassa, niin sittenpähän tiedätte teki. Eiköhän siihen jonkinnäköinen tieto siihenkin asiaan tuolta internetin syövereistä löydy. Ovetkin on jo ihan mielettömän kokoiset. Saati sitten itse rakennus. Ja tuolta näkyy taas hienosti toi kellotorni. Mitenköhän korkea mahtaa olla? On se. Ei riitä 25 metriä varmaan tollekaan korkeudessa. Mut ei mitään, mä käppäilen takas autolle ja haen droneen ja pistän sen ilmaan. Toivottavasti pystyn kuvaamaan. Täällä tuulee nimittäin aika hyvin, että toivottavasti sen järjestelmä ei rupea ilmoittelemaan, että tuulee liikaa.
Se on perinteisen loppuhöpinän paikka. Toivottavasti tykkäsit videosta ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen ja me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes!